Moikka! Ja tervetuloa tähän läsnäolon flow-joogatunnille. Tämän joogatunnin tarkoitus on päästä täysin tähän nykyhetkeen. Se on ainoa, mikä meillä on. Aloitetaan tunti seisoma-asennosta. Seiso siis sun joogamaton keskellä. Ja ala hitaasti liikkumaan. Vapaata liikettä. Sen ei tarvitse näyttää samalta, miten mä liikun. Suosittelen laittamaan silmät kiinni ja keskittymään vaan siihen, että miltä se tuntuu. Ota syvä sisään hengitys nenän kautta. Ja pitkä ulos hengitys suun kautta. Miltä se liike tuntuu? Hidasta, vapaata liikettä. Se vapaa liike saattaa tuoda jotain tunteita, mitä sä et ehkä odottanut. Sieltä saattaa tulla häpeää, surua, iloa. Ja kaikki tunteet on sallittuja. Sanotaan kaikille tunteille, että tervetuloa. Sä voit pikkuhiljaa ottaa käsiä mukaan, jos ne ei ollut vielä mukana. Keskityt vaan, että miltä se liike tuntuu. Älä mieti, miltä sä näytät. Tunne se joogamatto siellä sun jalkapohjien alla. Otetaan vielä muutamat syvät hengitykset. Silloin kun me keskitytään vaan siihen liikkeeseen, me pysytään täysin läsnä tässä nykyhetkessä. Me tunnustellaan, miltä se liike tuntuu siellä vartalossa. Ota vielä syvä sisäänhengitys. Ala pikkuhiljaa hiljentämään sun liikettä. Ala pikkuhiljaa hidastamaan sun liikettä. Seuraavalla sisäänhengityksellä avaa silmät ja lopeta liike. Seiso siinä sun joogamatolla. Sisäänhengitys, tuo sun kädet kohti kattoa. Uloshengityksellä tuo sun kämmenet kohti lattiaa. Rentouta sun ylävartalo. Anna ylävartalo olla ihan rentona. Sun pää roikkuu siellä jatkeena. Sä voit ottaa sun vastakkaisista kyynärpäistä kiinni. Rentoudat koko ylävartalon. Kasvot rentoutuu. Tunne se joogamatta siellä sun jalkapohjien alla. Jos sun ajatukset lähtee harhailemaan, niin tuo sun ajatukset takas siihen sun hengitykseen. Syvä sisäänhengitys. Ja pitkä uloshengitys. Otetaan vielä muutamat hengitykset täällä. Hyvä. Pikkuhiljaa laske sun kämmenet kohti lattiaa. Avaa silmät. Kävele sun kämmenillä vähän eteenpäin. Jalat tulee hieman taaksepäin. Alaspäin katsovaan koiraan. Sun kämmenet painaa sitä joogamattoa. Työntää joogamattoa poispäin. Olkapäät pois korvista. Työnnä sun istuinluita kohti kattoa. Työnnät sitä mattoa poispäin sun kämmenillä. Olkapäät pois korvista ja istuinluut kohti kattoa. Hyvä. Otetaan muutamat syvät hengitykset täällä. Tässä hetkessä on vaan sinä ja sun joogamatto. Tää hetki on sulle, sun hyvinvoinnille. Hyvä. Pikkuhiljaa ala koukistaa yhtä polvia kerrallaan.
vuorotellen. Samaan aikaan kun sä koukistelet polvea, niin sä voit aina avata lantiota sinne sivulle. Hyvä. Pidä silmät kiinni. Keskity siihen liikkeeseen. Muutamat vielä. Viimeinen. Ja tuu takas alaspäin katsovaa koiraa. Katso ylöspäin. Kävele sun jaloilla vähän kohti kämmeniä. Koukista polvet ja istu sun matolle. Hiljennytään hetkeksi. Tuo sun kämmenet sun polvien päälle. Sulje sun silmät. Pidä sun selkäranka suorana. Olkapäät taas taakse ja alas. Vähän rinta aukeaa sieltä. Rentouta sun kasvot. Muista. Tää hetki on ainut, mikä meillä on tässä elämässä. Menneisyydessä meillä on ollut myös vain silloinen hetki. Vain se nykyinen hetki on ainut, mitä meillä on. Myös tulevaisuudessa. Siellä tulee olemaan vaan tämä nykyinen hetki. Se hetki, mikä meillä on. Sen takia on niin tärkeä olla kiitollinen tästä hetkestä ja nauttia sitä nykyhetkestä, koska muuten meidän elämä lipuu ohitse, jos me eletään siellä menneisyydessä tai tulevaisuudessa, koska niitä ei ole, on vain aina se nykyhetki. Ja tämän joogan avulla on helppo harjoitella sitä läsnäoloa tässä hetkessä. Ja sitten kun me lopetetaan joogaharjoitus, niin me tuodaan se läsnäolo myös sinne arkeen mukaan. Otetaan vielä muutamat syvät hengitykset täällä. Syvä sisäänhengitys. Ja pitkä uloshengitys. Kerran vielä. Seuraavalla sisäänhengityksellä avaa silmät. Tuo sun kämmenet sun sivuille. Sisäänhengityksessä kädet tulee kohti kattoa. Risti sun sormet ja kämmenet kohti kattoa. Tuo sun katse sinne lattiaan, eteenpäin lattiaan. Olkapäät pois korvista. Laita silmät kiinni. Samalla sä venytät sun käsiä kohti kattoa. Mutta pidä huoli, että ne olkapäät ei nouse sinne korviin. Muutamat syvät hengitykset täällä taas. Tunne se joogamatto siellä sun istuiluiden alla. Seuraavalla sisäänhengityksellä avaa silmät. Uloshengityksellä laske sun kädet kohti maata. Tuo sun vasen käsi sun oikealle polvelle. Oikea käsi sun selän taakse sinne lattiaan. Sisäänhengityksellä suorista sun selkäranka, rinta vähän aukeaa siellä. Uloshengityksellä kierrät oikealle. Katse sinne taakse. Otetaan muutamat syvät hengitykset täällä. Uloshengityksellä keskelle taas. Oikea käsi polvelle.
vasen käsi taakse. Sisäänhengityksellä suorista selkäranka. Ulos hengityksellä kierrä vasemmalle. Katset sinne taakse. Keskity siihen hengittämiseen. Ulos hengityksellä keskelle taas. Kerran vielä molemmat puolet. Vasen käsi oikealle polvelle. Oikea käsi taakse. Sisään hengityksellä suorista selkärankaa. Ulos hengityksellä kierrä taakse. Hyvä. Takas keskelle ja vasen puoli. Sisään hengityksellä suorista selkärankaa. Ulos hengityksellä kierrä. Ulos hengityksellä taas sinne eteen. Suorista sun oikea jalka. Suoraan eteenpäin ja tuo vähän sinne oikealle. Kämmenet lattiaan. Jos sä pystyt, niin kävele vähän sun kämmenillä kauemmas. Jos pystyt, niin tuo kyynärpäät kohti lattiaa myös. Pidä varpaat ojennettuna kohti kattoa. Sä voit täällä taas sulkea silmät hetkeksi. Ollaan täällä muutamat syvät hengitykset. Jokaisella uloshengityksellä sä voit koittaa saksa vähän tuotua sun kämmeniä eteenpäin. Saat vähän syvemmän venytyksen. Syvä sisäänhengitys. Uloshengityksellä tuut yläkroppaa vähän lähemmäs kohti lattiaa. Vielä kerran sisäänhengitys. Ja uloshengitys vähän lähemmäs kohti lattiaa. Hyvä. Sä voit avaa sun silmät, nosta sun katse eteenpäin. Pikkuhiljaa kävelet sun käsiä kohti sun muuta vartaloa. Ja vaiha jalkoja. Eli suorista sun vasen jalka sinne vasemmalle puolelle. Varpaat kohti kattoa. Tuo sun kämmenit kohti lattiaa. Ja kuten sä huomaat, kun eka venytetään toinen puoli ja sitten toinen, niin saattaa olla, että toiselta puolella sä oot paljon venyvämpi. Eli älä pakota sitä toista puolta yhtä syvään venytykseen, jos se ei tunnu hyvältä. Laitetaan taas silmät kiinni. Otetaan syvä sisäänhengitys täällä. Uloshengityksellä, jos pystyt, niin yläkroppaa vähän lähemmäs kohti lattiaa. Vähän syvempää venytystä. Hyvä. Ollaan vielä hetki täällä. Tunne se lattia siellä sun kämmenien alla. Tunnet sen joogamaton siellä sun istuiluiden alla. Sä voit kuulustella, mitä ääniä kuuluu ympärillä. Otetaan vielä muutamat syvät hengitykset. Uloshengityksellä voit aina yrittää päästä vähän lähemmäs sitä lattiaa. Hyvä. Nosta sun katse ylös. Avaa silmät ja pikkuhiljaa sun käsiä kohti muuta vartaloa. Koukista sun vasen jalka. Tuo sun jalkapohjat yhteen. Ota sun varpaista kiinni molemmilla kämmenillä. Tuo sun polvet kohti lattiaa. Pidä selkä suorana. Olkapäät alhaalla. Laita silmät kiinni. Ollaan tässä hetki. Jos sulla on vaikeuksia pysyä vaikka pitkään tietyssä asennossa, tekemättä mitään,
niin se tarkoittaa, että sitä sun pitää tehdä vielä enemmän. Harjoitella sitä pelkkää olemassaoloa. Ilman liikettä, ilman mitään muuta. Ihan vaan keskittyneenä vaikka siihen hengitykseen. Ota syvä sisäänhengitys. Ja pitkä uloshengitys. Sisäänhengityksellä avaa silmä. Hyvä. Tuossa sun kämmenet sun polviin, pistä sun polvet kiinni ja tuu makaamaan sinne sun matolle. Makuasentoon. Kookista sun polvet, halaa sun polvia sun käsillä ja tuonne kohti rintaa. Sä voit laittaa taas silmät täällä kiinni. Ala pikkuhiljaa liikkumaan puolelta toiselle. Hidasta liikettä. Hyvin hidasta liikettä. Keskity sun hengitykseen. Tunne, kuinka sun selkäranka saa samalla hierontaa, kun sä menet puolelta toiselle siinä sun matolla. Hidasta liikettä. Sinä ja sun joogamatto. Vielä muutamat hengitykset täällä. Pysäytä liike. Halaa sun vasempaa polvia kohti rintaa ja suorista oikea jalka sinne lattialle. Ollaan täällä muutamat hengitykset. Kookista sun oikea polvi. Tuo se takas sun rintaan. Halaa sitä sun oikeita polvia kohti rintaa ja suorista vasen jalka. Hyvä. Vielä muutama syvä hengitys täällä. Kookista vasen jalka ja halaa molemmat polvet kohti rintaa. Hyvä. Otetaan täällä muutama hengitys. Täältä. Nosta sun jalkapohjat kohti kattoa, polvet pysyy koukussa. Ota sieltä sun jalkaterien ulkopuolelta sun kämmenillä kiinni. Polvet pysyy koukussa. Happy baby. Ollaan täällä hetki. Ota syvä sisäänhengitys. Ja pitkä uloshengitys. Tunne sun selkäranka siellä matossa kiinni. Kämmenet on siellä jalkapohjien päällä. Meillä on vaan tää nykyhetki. Ollaan kiitollisia, että me ollaan tässä. Nyt pidetään huolta itsestämme ja otetaan se aika meille itsellemme.
Pikkuhiljaa tuo jalkoja kohti lattiaa, irrota kädet. Meidän viimeinen liike, Shavasana. Makaa siellä sun matolla. Jalat on vähän leveämmällä kuin lantion leveys. Kädet siellä maton ulkopuolella, kämmenet kohti kattoa. Ja nyt on aika rentouttaa sun koko vartalo. Asetu tähän hetkeen. Sun ei tarvitse enää tehdä mitään. Ei tarvitse saavuttaa mitään. Ei tarvitse muuttaa mitään. Anna sun kehon levätä juuri sellaisena kuin se nyt on. Huomaa hengitys ilman, että tarvitsee muuttaa sitä. Vain huomaa. Jos mieli lähtee jonnekin, voit aina palata tähän hengitykseen, tähän kehoon, tähän hetkeen. Ei tarvitse olla missään muualla kuin tässä. Anna itsesi vain olla. Pikkuhiljaa tuo sun huomio sun vartaloon taas. Koukista toinen polvi. Tuo sun toinen käsi sun
pään alle ja käänny toiselle kyljelle. Pidä silmät kokea kiinni. Työnnä itsesi istuma-asentoon sun käsien avulla. Risti sun jalat. Sä voit tuoda sun kädet sinne sun polville ja pidät silmät kiinni vielä. Kiitä ittees tästä harjoituksesta. Siitä, että sä oot läsnä tässä hetkessä. Ota tää läsnäolo mukaan sinne sun arkeen, sun päivän touhuihin. Ja jos päivän aikana sä huomaat, että sulla ajatukset säntäilee sinne tänne, niin palaat aina sun hengitykseen. Hengitys tuo meidät ihanasti aina tähän nykyhetkeen. Seuraavalla sisäänhengityksellä avaa silmät. Namaste. Kiitos.